Tässä on Valtteri. Tuhannet hänen kaltaisensa abiturientit elävät hankalissa oloissa ilman rahaa, kunta tai toivoa tulevaisuudesta. Abien haave kunnollisesta ammatista ei toteudu. Ei ilman oikeaa motivaatiota. Jokainen jakso jättää jälkensä. Jokainen uusinta nakertaa sielua. Ryhtymällä abikummiksi voit auttaa. Ja 10 € lahjoituksella pystyt vaikuttamaan, sillä jos emme toimi nyt, näillä abeilla ei ole toivoa paremmasta tulevaisuudesta. Ryhdy kummiksi nyt ja olet mukana huolehtimassa abiturientista työelämään saakka. Hei, laita se kamera jo vittu. Sä oot seurannut mua ihan koko vitun päivän. Kuka sä oot vittu? Pois. Mulun uutisista hyvää päivää. Hyvää päivää. Vastalauseena hallituksen budjettileikkauksille Muuramen lukio on tehnyt mittavia hankintoja. Rehtori Aki Puumalainen on sijoittanut kunnan varoja Exerion pelituoliin, virtuaalitodellisuushankkeeseen sekä helikopterilennokkiin. Toistaiseksi sijoituksille ei ole löytynyt oikeaa käyttöä. Myös kuvaamataidon luokkaan on harkittu uusia vesivärejä. Valtakunnan nälkäpelit ovat alkaneet. Noin 10 000 itsetuhoista abiturienttia kautta maa ottavat osaa ylioppilaskirjoituksiin, jotka määrittävät näiden nuorten alkoholistien tulevaisuuden. Muuramen lukion toisen vuoden opiskelijoiden vuotoiset soidinmenot alkavat huomenna. Myös vanhojen tansseiksi kutsutussa tapahtumassa nähdään kiusallisen heilumisen lisäksi myös tankoa. Alfa- ja beta-urosten julkistaminen tapahtuu aamuyön tunteina Himoksella. Suomen alkoholipitoisinta perinnettä vietetään tänäkin vuonna. Abiturienteiksi itseään kutsuvat merirosvot valtaavat Tallinn Baltic Princessin aikeenaan pitää helvetin hauskaa. Suomenlahden yllä on odotettavissa ohutta yläpilveä. Seuraavaksi sää. Vittu. Ensi yön sää. Aurinko laskeutuu Oulussa. Tämmöstä. Tuolla tommosta. Just tätä. Ensi vuoden sää. Huomenna tulee uusi lähetys. Tervetuloa. Good morning guys, sorry I'm late. We really need to get back on schedule, so if you please open your books and get your homework out. Mä olen oikeesti maailman stressaantunein ihminen just nyt. Ja tää on ihan epäreilua, koska te kaikki muut saatte istua siellä pöydissänne ja loikoilla koko tunnin. Mun pitää olla skarppina. Mun pitää olla koko ajan skarppina. Tää on tosi rankkaa. No mut, meillä on nyt uudis. Lähetäänpä sitten tekemään. Kirjat pois, vihkot pois. No niin. Hei! Mikäs tää? Siis tää on just tällaista. Siis te ette ymmärrä, mä myönnän, että mä en näitä osaa käyttää, mutta mä yritän parhaani, että mä oppisin näitä käyttämään. Ja nyt jos joku ihana ihminen tulisi auttamaan mua, mistä nämä menee päälle? Matti, jos voitko tulla? Mikä tässä nyt on pielessä?
niin kiitos paljon. No niin, sitten jatkuu. Sieltä niin kaikki vihot esiin herranne aikaisin mulle sanakoet vihkoja. No toisessa luokassa. Eller ett äkta verk, säger Nationalmuseets intendent och förutsättar. Endast om specialist 7 Antoni. Jo nyt on Juman kautta, jos ei se sielisen poika saa sitä vihkoa auki. Pitääkö äidin tulla näyttämään, miten vihkoa vastaa? Joo, no niin, ootko tehnyt läksyt? Ei oo tehnyt. Voi justus. Kyllä mä sanon taas. Nyt Heli, rauhoitu. Tänään on jo torstai. Jatketaan. Nella. Olen Aino Juurikkala ja olen täällä Muurmen lukiossa tekemässä reportaasia Muurmen lukion arvoista. Muurmen lukio on pieni, noin 200 oppilaan lukio keskellä Keski-Suomea lähellä Jyväskylää. Muurmen lukion arvoja ovat ketteryys, rohkeus, luovuus, vastuullisuus ja edelläkävijyys. Eräs Muurmen lukion arvoista on vastuullisuus. Anteeksi. Herra, hei, anteeksi. Rehtori Aki Puustinen. Joo, terve. Eräs lukionne arvoista on vastuullisuus. Joo, näin pitää paikkansa. Joo, olemme vastuullisia. Miten tämä näkyy teidän lukiossanne? No siis, meidän lukiohan on ympäristöystävällinen ja me kierrätämme ja on kekeä toimintaa ja otamme vastuun tästä kyllä. Joo, otamme vastuun. Selvä. Miten tämä näkyy tässä VR-toiminnassa sitten? Joo, tämä meidän uusi hanke, otamme vastuun tästä, tämä on niin tosiaan. Onko teillä jotain sanottavaa näistä Miss Universum kisoissa tapahtuneesta pienestä kömmähdyksestä? Joo, olemme vastuussa tästä kyllä. Selvä, entäs tämä Donald Trumpin? Olemme vastuussa, kiitos. Kiitos. Hei, sinä olet vastuussa. Muurmen lukion oppilaskunnan puheenjohtaja Rose Virmanen. Eräs lukionne arvoista on rohkeus. Miten tämä näkyy teidän lukionne oppilaissa? No meidän lukiossamme ei valita oppilaita arvosanojen perusteella, niin kuin monissa muissa lukioissa, vaan meillä oppilaat valitaan rohkeustestien perusteella. Selvä. Mitosis begins as the long thread. Anteeksi kauheasti. Tää video pysähtyi, hei. Kalle, hei, miten tää video saadaan päälle? Kalle, tuuks sä auttaa? Kalle. No niin. Missähän se Axel taas on sitten? Miksei tuo on päällä? Voi herranen aika, kyllä mä sanon taas. Anteeksi Larissa, mä en joudunut tässä vähän tuota. Noi, ei lähtenyt. Nyt! No niin! No niin. Let's check the SPS.
Tutustumme nyt Mormen lukion luovuuteen. Anteeksi. Maria Mäkivirta, te olette olennainen osa Mormen lukion luovuutta. Joo, meillä on mahdollisuus tehdä tuo lukion kuvataidediplomi. Perusideahan meillä on se, että jokainen saa itse ilmentää omaa sielumaisemaansa ihan haluamallaan tavalla. Ja täällä meillä onkin 3 kuvataidediplomin suorittajaa. Ja mitäs täällä etenee? No, tää nyt on vaan tämmönen pieni maisemamaalaus, et ei tää oikein onnistunut. Siinä on vähän väärät värit, et ne ei oikein sovi yhteen. Mä menen tekee uuden. Tää ei oikein onnistunut. Jaha, selvä. No, entäs täällä sitten? Mitäs tämä taideteos kuvastaa? Tämä kuuluu sisäistä fotosynteesiä. Voisi sanoa, että tämä on ikään kuin henkinen matka alter egosta itsenäiseksi yksilöksi. Tämän teoksen vivahteet kuvastavat minun inkarnaatiotani. Mutta se on vielä kesken. Siinä ei ole kaikki kohdalla. Jaha. Kuinkas täällä sujuu? Jaha.
Nurmen lukiossa. Mulla on kyllä jonkin verran poissaoloja, mutta onko niillä ollut vaikutusta mun koulumenestykseen? En koe sitä niin. Poissaololla on kaikilla ihan hyvä syy. Esimerkiksi viime tiistaina mun kimppu hyökkäs karhu. Se oli siinä tien keskellä. Mun piti luopua järjen käytöstä ja toimii vaisteen varassa. Ei niitä vituttaa kaikki, toki paisti on salen kaikki. Sitä paitsi mähän seurustelen, joten itse asiassa sehän tässä vituttaa eniten. Vituttaa lasten ja koirien kuvat buukis, ja tosi TV joka tuunti. Vituttaa duuni, vituttaa laihdutuskuurit ja Suomen futiskulttuuri. Vituttaa pomo, vituttaa jonot. Jänis istui maassa torkkuven, torkkuven. Mikäs sulla on jänönen, kun et enää hyppele?